Ok. Oh my god. Sun lobby ei oo est. Nice. Vedä sivulu sun dessu. Eli Lasse paino F2. Vapaino joo. Eli tuo paino F1:stä. Sandilla bossi kai. Bossi. Boksilta näkee 60 boksia. Oi sortti! Fuck. 40 boksia. Wow. Yks on midi. Ja yks on siinä. On guys. Lastus mid. Check my problem. Laitte 60. PH and I'm. Saitti vielä. Kyllä mä oon herran. Kyllä mä oon. Siellä näkyy. Oliko se siinä? Mitä? Se on kyllä kuollut. Ei se kyllä ei, ole. Ei ole. Mitä vittua? Onks tää 64 tikkisen miikkiä? Mitä? Godmode! Siis kyllähän se oli elossa siinä. Niin olikin. Niin oli. Se hengitti. Mitä? Mitä se ei osunut? Niinku... Oli aivan varma mistä tulee. Must this. Mitä? Блядь, такой чмо нахуй. Мне, блядь! I say boost me, блядь! Окей, найс, нахуй, он мутит. Минька буштат. Пидорасы в рот ебал! Оо. Mä oon niin huono. Parempi rankki voi kuitenkin. Niin. Mitä sä tätä jätä tekee? Miks kikka tätä pilleä? Toi lentää kyllä ulos ihan just. Se lensi jo. Se lensi jo. Mä voin mennä alimmaiseksi mun päältä sit vittu vain kaikki. Mennäänkö legit? Mennään.
Mä otan pommin bomb. Drop down the coil, guys. Soma neljät Nikkolo. Tapas me, please. Tapas me. What, aiko niin sinnekin pääsee jo? Kyllä. Let's go to Somali. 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 Tuu hakee turvapaikkaa. Come here. Voi vittu, tää oli hyvä. He's coming, he's coming. Vittu, alemmat ei vaan pysty ampumaan tästä vittu. Paska. Somali on turvapaikka. Tää on kyllä niin vittu metu. Venäläs, musta tää on maailma. Asunko mä? En mä asu, se on hyvä. Näitä vittu voitetaan leikin. Laita savun tohon. Teetä CT-llä vai kaikki tän? Eikö niin vittu? Tää on poimittu. Mitä vittua se kattoo tänne? Se tietää vittu. Ai paska. Ai saada! Ai vittu. 350 volt. Hei. Mitä vittu teet siellä? No mitä vittu mä oon ympäri työstä? No vittu mä oon kiirrytty. Okei. Hyvä, että sä holdaat siellä koko joka raa. Mitä vittu? Ihan perus saatana hidasta peliä vittu. Hirveä kiire saatana teet. Vittu, kun sais klipille tää. Missä vittu? Ihan perus hidasta peliä, ei tässä mitään. Tää kiinni nyt! Mitä? Oo, okei. Paperi vielä tämän sormessa. Mitä vittua oikeesti? Ihan perus työstä teetä rauhassa, mutta tulet tänne nopeesti. Ei se mitään vitun epänormaalia. Mitä oikeesti? Turvatukkoon nyt. Mitä ihme rakia? Mitä ei vitun epänormaalia? Rauttaa sitä. Oi helvetti, ihan perus hilo. Joo, muuten teros. Heikko. Hyvä. Tuu koira. Se tulee selkä. Siis vittu, eikö täällä oo ketään sitä? On täällä selässä yks ainakin. Pitäis olla. Elevator saavi. Ui vittu, siellä se on! On niinku oikea puolella tinne. Se meni siihen. Hyvä. Menissä yks. Tehkää boost. Legit. No toi on pormies. Tehä. Selkä. Tehäkki. Tää on kyllä kusinen tuo boksi. Tahalo. Nyt on mikäks sä niin vittu mikä.